Morjesta vaan kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla oisteilee uutta Fortnite-uutisvideota. Tässä videossa tosiaankin puhutaan tästä Skull Trooperin paluusta tänne Item Shopiin. Mä tiedän, että siitä on ollut tosi paljon aikaisemminkin spekulaatiota ja syitä, että minkä takia sen pitäisi tulla tänne Item Shopiin. Mutta nyt meillä on ensimmäiset meidän tämmöiset todisteet, jotka vahvasti viittaa siihen, että Skull Trooperi on tulossa takaisin tänne Item Shopiin. Ja monet datamainajat on kanssa nyt sanonut, että tämä Skull Trooperi tulisi takaisin tänne shoppiin, kuten myöskin tästä tulisi tämmönen nice-versio sekä uusi tämmönen pikaksi ja glider myöskin tässä Skull Trooperin mukana. Jos muistatte silloin, niin Red Knightissa kävi tavallaan aika lailla sama juttu, että meille tuli siitä Red Knightin pikaksesta näitä tiedostoja, pelitiedostoja, ja sitten boom, pari viikkoa myöhemmin tämä Red Knight itsessään tuli myöskin uudelleen tänne Item Shopiin myyntiin. Eli nyt tämä Skull Trooperi kanssa on tulossa takaisin Item Shopiin seuraavan noin parin viikon aikana, kuten myöskin me saatiin vähän sen näitä lisätiedostoja näistä muista tulevista skineistä, jotka on näihin pelitiedostoihin tai niinku tähän peliin nyt tulossa tämän kuukauden aikana muutenkin. Eli tosi paljon just tämmöisiä Halloween skinejä ja kaikkea tämmöä, miten niinku tavallaan voi nähdä näitä tuleviakin skinejä vähän sen enemmän, niin mennään tosiaan siihen aivan hetken kuluttua. Mutta tässä videossa mulla on uusi tämmönen starter pack giveaway jaossa, eli jos haluatte tähän näin osallistua, niin kommentoikaa noihin kommentteihin Skull Trooperi ja myöskin pistäkää tykkäys tälle videolle ja tilakkaa tää kanava näillä ilmoituksilla, niin ootte sitten mukana tässä giveawayn arvonnassa. Ja tosiaankin ton mun edellisen giveawayn onnistui tosta starterpackista voittamaan tämmönen pelipoju-niminen tyyppi, eli onneksi olkoon tälle tyypille. Jos et vielä ole vastannut tää mun kommentti, niin vasta ihmeessä takaisin, niin mä pystyn sitten kanssa suhun ottamaan yhteyttä ja antamaan tän starterpack-hummelin sitten myöskin sulle. Mutta mennään tosiaankin ite näihin skineihin, että mitä nämä datamainajat on näistä pelitiedostoista löytänyt. Eli tosiaankin me silloin edellisessä päivityksessä, tai silloin kun tämä season 6 alkoi, me saatiin näitä skinejä näihin pelitiedostoihin, me saatiin niinku totta kai kuvat kaikista näistä ballepassin skineistä, silloin parista näistä muista skineistä, mutta kuitenkin isossa osassa näistä skineistä, esimerkiksi just tässä Dark Bomberissa, joka meille tuli tähän shoppiin nyt pari päivää sitten, meillä oli tämmöistä lisäsuojausta niiden skinien ympärillä, että nämä datamainajat ei pystynyt näyttämään niitä kuvia niistä skineistä, vaikka ne tavallaan näissä pelitiedostoissa jo oli, niin tosiaankin Fortnite on alkanut tavallaan niin kuin silleen vähän sen estämään niitä, mutta totta kai, että kun Fortnite koittaa estää niitä, niin sitten vastaavasti myöskin nämä datamainajat pistää enemmän justiinsa efforttia niin kuin työtä tähän, että ne sitten saa just selville näitä kaikkia skinejä, ja nyt meillä tosiaankin on löytänyt aika paljon näitä tiedostoja. Mulla ei ole vielä näyttää kuvia oikein mistään näistä, paitsi yhdestä niin kuin jonkin ajan kuluttua, mutta kuitenkin niin näitä tiedostoja ollaan näistä löydetty, eli siis tosiaankin tämmönen FNBR Leaks, jolla on Twitterissä varmaan jotain 200 000 seuraajaa, eli niin kuin tosi tämmönen suosittu, luotettava niin datamainaaja, ja monet muutkin tämmöiset datamainat justiinsa on niin kuin tätä samaa juttua nyt edellisen yön tai nyt tämän aamun aikana sanonut. Eli ensinnäkin meille olisi tosiaankin tulossa tämän tyypin mukaan tämä Skull Trooperi takaisin tänne shoppin, Skorskini uutena, Squashman, One Eyes ja Bullseye, ja sitten niin näistä tosiaan, kuten mä sitä sanoin äsken kanssa, niin ei ole vielä niitä virallisia kuvia, mutta sitten tämmönen Jaren tyyppi, joka vissiin ensimmäisenä oli just tämä tyyppi, joka sitten onnistui näistä pelitiedostoista alkaa näiden skinien nimiä etsimään, niin sanon tosiaankin tästä Squashman skinistä, että se on aika lailla tämän Nightshadein tyylinen, joka meillä on tässä Ballepassissa jo nytten tämä skini, eli tämän näköinen skini, eli tästä niin tosiaankin olisi tulossa semmoinen miesversio, mikä ollaan aikaisemmin kanssa nähty juttuja, että meillä on tullut jotain näitä mies- tai narsversioita just sitä Ballepassia, ja sitten meillä on tullut sen jälkeen justiinsa niitä niinku tuonne Item Shopiin myyntiin. Ensimmäisenä tulee mieleen tuosta edelliseltä seasonilta, meille tuli tavallaan se abstract skin, eli niin se, mikä maalaajaskini, ja siitä oli tosiaan se nice-versio myöskin tässä Ballepassissa aikaisemmin, eli niin ihan hyvin pystyn tämän kyllä kanssa uskomaan, ja totta kai nyt kun tänä kuukautena tämä Halloween on tosiaan alkaa niin sille virallisesti niin 29. päivä, niin se, että ne toisi jotain tämmöisiä lisä Halloween-tyylisiä skinejä kanssa tämän peliin, niin uskon totta kai aika hyvin, ja muutenkin me ollaan nähty just jään näitä Halloween-aiheisia mappiyhdistyksiä todella todella paljon, ja tuntuukin aika lailla aina, että kun se kuutio tavallaan niin siitä, tai kuutiosaari, mikä nyt ikinä onkaan, kun se niin kuin pysähtyy tai niin lähtee liikkumaan, niin sitten tosiaankin tulee tämmöistä pientä mappiyhdistystä. Aika usein myöskin on tullut tosiaan näitä Halloween-aiheisia uudistuksia sitten siihen kanssa lisäksi. Ja sitten seuraavana tosiaankin tämä One Eyes, niin tämä Jaren tyyppi sanoi myöskin tämän nimisen, tai niin kuin tästä skinistä, että se näyttäisi olevan joku tämmöinen durburgeri jossain niin kuin pyjamissa, että mä en ole ihan satavarma, miltä niin kuin tämä sitten voisi näyttää. Me tosiaan niin, tai me
meillä aikaisemmin oli vähän puhetta, että meillä saattaisi olla tulossa just tämmöisiä maskotityylisiä skinejä, niin kuin mitä meillä just tätä Durburgeria, Tomato Headia, näitä kaikkia on, niin saattaisi tulla jotain sen tyylisiä skinejä tähän pelitiedostoihin nyt tämän seasonin aikana tai tämän pelin, eli tämä niin kuin vähän se menisi yksi yhtiin sen kanssa, mutta sitten tämä itsekin niin kuin vähän se silleen niin kuin kyseenalaistaa tätä kuitenkin, että niin kuin voi olla, että se ehkä ihan tämmöinen näin suoranaisesti ei ole, mutta tosiaan niin tuommoinen One Eyes-niminen skini tähän peliin sitten kuitenkin pitäisi olla tulossa, ja sitten myöskin tästä Bullseye-nimisestä skinistä tämä sano, että sen pitäisi olla jonkinlainen niin kuin naiskini, ja sitten, että se olisi jonkinlainen niin kuin tämmöinen hunteri tai mikä niin kuin sniperi, eli joku niin kuin tämän tyylinen skini, eli niin tuossa noin vähän sen idea, että miltä nämä tulevat skinit sitten jotkin näistä saattaa näyttää, ja myöskin tämän Skull Trooperin lisäksi meille on löydetty näistä pelitiedostoista muutama tämmöinen toinenkin Skull Trooperin liittyvä itemi, eli tosiaankin tämmöinen Skull Trooperi Glideri sekä tämmöinen Skull Trooperi Pikakse, jotka vahvasti viittaa siihen, että tämä Skull Trooperi on tulossa takaisin tänne shoppiin, eli se normaali Skull Trooperi, Skull Trooperin naisversio, ja sitten myöskin tämä Pikakse ja Glideri, että jos ne tavallaan ei näitä toisi tonne item shoppiin tai tuota Skull Trooperia, niin minkä ihmeen takia ne olisi pistänyt sitten just tätä Skull Trooperin Glideria Pikakse näihin pelitiedostoihin, eli tosiaankin Red Knightin kanssa silloin aikoinaan kävi just ja silleen, että kun me löydettiin toi Pikakse näistä pelitiedostoista, jotka tavallaan niin kuului tuohon Red Knightiin, niin myöskin sitten tämä Red Knight tuli takaisin tänne item shoppiin todella todella pitkän tauon jälkeen, eli mä oon aika lailla täysin sata varma, että tämä Skull Trooperi on tulossa tämän kuukauden aikana takaisin tähän item shoppiin. Ja sitten myöskin sen lisäksi, niin me saatiin näistä pelitiedostoista tämän FNBR Leaksin mukaan tämmönen Hallowheadi, Plague ja sitten Skull Ranger skini, eli periaatteessa toi viimeinen toista noin olisi toi nice-versio toista Skull Trooperi skinistä, joka justiinsa tuo lisävahvistusti tähän näin, että tämä Skull Trooperi on tänne item shopiin tulossa myöskin seuraavien muutaman viikon aikana. Niin kuin tämä tyyppi tässä näin sanoi, että näiden kaikkien skinien pitäisi tulla seuraavan kahden viikon aikana, mutta meillä justiinsa näitä kuvia vielä ei ole, ja että niin tavallaan voi olla mahdollista, että meille tulee nämä kuvat näistä kaikista skineistä seuraavassa patchissa, jonka pitäisi olla tosiaan tiistaina tai keskiviikkona. Fortnite on sanonut, että meille on tulossa päivitys seuraavana viikkona, ja yleisesti että meillä aina tälleen parin viikon välein näitä päivityksiä on tullut, eli voi olla, että silloin kanssa nähdään näistä kaikista jutuista kuvia. Mä tuun tekemään myöskin sitten videota, jos me nämä kuvat näistä näin saadaan, mutta kuitenkin mä oon todella todella innoissani tästä näin. Pistäkää ihmeessä tykkää sille videolle, jos haluatte, että tämä Skull Trooperi takaisin tänne item shoppiin tulee, koska mä ainakin ootan todella todella innoissani. Ne kaikki tyypit, kenellä tätä Skull Trooperia niin kuin nyt ei ole on, niin ehkä ne ei ole hirveän innoissaan, mutta kuitenkin niin me aika lailla silleen ollaan niin kuin tiedetty aika kauan, että se ainakin hyvin mahdollista on, että tämä Skull Trooperi takaisin tänne pelin kanssa tulee. Ja tässä näin on kuva tästä niin tavallaan nice-versiosta Skull Trooperista, joka jonkun fani on aikaisemmin tehnyt, että voi olla, että tämä niin kuin tulee sitten tässä in-gameissa näyttämään paremmalta, voi olla, että se niin kuin on aika erikinlainen, mutta tässä niin tosiaan tämmöinen kuva, että jonka niin joku tyyppi on aikoinaan tehnyt, eli mikään niin kuin tämmöinen virallinen kuva ei ole, mutta vähän sen tosiaan niin idea, että miltä tämä sitten saa olla. Seuraavana tosiaankin näistä item-sopeista, tulevista item-sopeista vähän sen, eli me tosiaankin aikaisemmin silloin jotain kuukausi, pari kuukautta sitten saatiin justiinsa näistä tulevista item-sopeista näitä kuvia, ja vähän se niin kuin info, että mitä tänne item-shopiin pitäisi tulla. Ne kaikki kuvat silloin oli täysin oikein, mutta sitten sen jälkeen Fortnite tosiaan niin kuin patchasi sen metodin, mitä nämä datamineet käytti, ettei me sitten enää oltu näitä tulevia item-shoppeja tähän näin saatu. Niin sitten tämmönen Mystic FNBR Leaks niminen tyyppi sitten on pistänyt tuonne Twitteriin, että niin jos muistatte tämän Ghost Portal, Big Backblingin, mikä nyt ikinä onkaan, niin tosiaankin tämän tyypin mukaan toi Skull Trooperi ja sitten myöskin tämä Ghost Portal olisi tuolla item shopissa samaan aikaan. Eli onko se, että tälle niin Skull Trooperille tavallaan lisätään tämä backblingi, tai tuleeko sitä niin jollekin tämmöiselle mulle skinille, joka saattaa olla tämän Skull Trooperin kanssa yhtä aikaa tuolla item shopissa? En ole varma, mutta kuitenkin tämmöinen mielenkiintoinen havainto kuitenkin, että niin tämä Skull Trooperi ensinnäkin, että se on tulossa uudelleen tänne shoppiin tämän tyypin mukaan niin kuin myöskin, ja toiseksi, että voi olla, että tämä Ghost Portal backblingillä on jotain tekemistä sitten tämän Skull Trooper skinin kanssa, ja myöskin sitten tosiaan tuosta meidän 12 päivän item shopista, eli tuossa noin viikon päästä tulevassa item shopista, pitäisi löytyä tämmöiset skinit, eli tosiaan niin tätä Love Rangeria, Cuddle Team Leaderia, ja sitten paria muuta tämmöistä juttua, ja sitten tässä näin kanssa vähän sen tätä kuvaa myöskin, että mitä kaikkea meillä pitäisi silloin tässä item shopissa olla tulemassa. Näen sitten 12 päivä tosiaankin, että onko tämä kuva sitten niin kuin oikein, mutta niin näiden datamineen mukaan tuommoinen item shopi sitten pitäisi tulla, ja niin tosiaan näistä emoteista myöskin sen verran, koska näistä emoteista
myöskin näitä tiedostoja jonkin verran löydettiin. Eli meille pitäisi tulla tämmönen Headbanger emote, Sprinkler, Behold, Electro Swing ja Get Psyched emotet tähän peliin. Ja näitäkään todennäköisesti ei tulla näkemään ainakaan hirveän montaa ennen kuin vasta se seuraava päivitys meille on tulossa ensi viikon aikana. Niin kuin sanoin, todennäköisesti joko tiistaina tai keskiviikkona. Ja sitten muutama tämmönen toinen kosmeettinen itemi myöskin tähän niin näistä tiedostoista ollaan löydetty. Eli tämmönen Blake Glideri, Skull Trooper Glideri, Skull Trooper Pikakse, Herald's Wand ja Carver Pikakse myöskin. Eli tosiaan tämä kaikki jutut tässä näin viittaa, että tämä Skull Trooperi takaisin tänne item shoppiin on tulossa. Ja se saattaa olla tulossa vielä mitä todennäköisemmin semi-lähitulevaisuudessa kanssa, eli vähintäänkin nytten tämän kuukauden aikana. Mutta se on tosiaan aika lailla tämä video tässä näin. Pistäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle, osallistukaa ihmeessä Starter Packin giveawayin kanssa. Mutta se oli tosiaan aika lailla siinä. Kiitos tosi paljon kaikille, kun tämä video katsoitte, ja näkyy ensi kerralla. Moikka!